aikaan. Ja siinä kävi nyt sitten sillä lailla, että sieltä tuli ajokin haukka sinne siellä. Arvas, että Vuokila ei löysä. Emma Karhu ja on liikenteessä. Näin myös Emma matkaan. Näin liikkeellä Tapio oli kuitenkin.
ja näin luokittain täältä tullaan, luokittain ajetaan, niin puolen minuutin, 30 sekunnin välttään autoja liikkeelle lähtee. Numero 13 matka.
mukaan Juhani Pelkonen Oulun urheiluautolle Pommel Haskona 400. Kunnes numerolla 6 maalinaan eräinen Kassi ja Tapio Alikoski numerolla 7 aika 3.09.52. Me käydään nyt meitä paikkoja. Thank you.